Sofia, sä laitat tassultaa. Joo, mä tiedän. Mutta moi kaikki ihmiset! Ja teet uuden videon mun kanavalle, jotta mä poistin videot jostain tyypästä syystä, en tiedä miksi. Tuntuu, että ne ei mennyt hyvin. Mutta me pelaamme Minecraft-video mun pikkusisko Sofian kanssa. Moi. Joo, olemme vaan lapsia. Surullista. Ei se... Joo, ei mitään hätää! Sotit kaikki kavaat. No, me pelaamme Minecraftia uudessa versiossa. Joo. Ja mä oon aina jolla karttaa. Joo joo. Joo. Joo, olemme saaressa. Joo, jossain saaressa, mutta... Meidän pitäisi nyt hakata kaikkia puita ja sellaisia. Joo, ja yritetään tehdä tästä vähän ei tylsää. Mutta paikka on päästä joku, että saa vähän se tylsä peli, rikotaan vaan puita ja toisia juttuja ja ei tämä ole mitään mielenkiintoista. Sen takia piti saa tavallinen moodi, että tapahtuu jotain tyhmää. Niin, tai silleen niinku, ei nyt niinku silleen tyhmää, mutta vähän niinku silleen hassua tai silleen. Joo. Ja muuten, jos tykkäät tässä videolla, voit laittaa peukku. Ja voit laittaa kommenttiin, mikä seuraava peli on, että mä ja Sofia tekisimme seuraavaksi. Otetaan temppeliä. Tuskin. Joo, meinasin jo kuolla hiekkaan, että joo. Tää katsun akulla sitä. Niin. Ehkä kannattais mainata hiekkaan lähellä. Mutta kun mä tarvin tätä rautaa, eikö siis cobblestonea. Sofia. Hukku zombi. Ootpa tyhmä. Tyhmä kakan. Tyhmä. Joo. Tyhmä. Häivy, noin. Mä siis on toi alempi. Ja mä oon ylempi. Niin. Ja me pelaamme pleikka nelosella. Jota ne kiinnosti se juttu. Okei. Okay. Kerro vaan tyllisiä juttuja. Ihme, että mulla ei oo ketään. Ja kertokaa yhtään, että me pelattaisiin jotain muitakin pelejä, niin kuin mitä pelejä. Ja laittakaa kommenttiin. Niin, siis kommentteja. Hetkinen. No usikummassa vaivana uudessa maailmassa, mutta ehkä voin etsiä sellainen temppeli ja kylä. Joo, me tarvitaan hetkinen, oikeasti sää. Onko tuo kylä? On! Oh my god, jee! Me löydettiin kylä. Mennään sinne. Joo. Ja kiva. Kyllä se näyttää kylältä, mutta mä en ole varma oikeasti. Mäkään ei ole varmaa. Kettuja! Mä en ole ikinä nähnyt, missä sulla on varma pissa kettua. Etkö? En, koska mä pysyn enemmän mun kodin lähellä. Tein sut tonne... Täällä on zombi jossain lähellä. Päällä, kuka ei välitä. Täällä on luola. Se on varmaan siellä. Laitetaan tää karttaan. Se on tossa karttaan. No tää luola on kartassa. Niin missä me muka nähtiin se? Tuolla. Se on ollut täällä vai? Se on eteenpäin. Elikkä tänne. Joo. Joo. Joo, että alkoi on vähän se tylsää. Jatko on myös tylsää. Kikalkaa vaan pois tässä videossa, jos tätä on tylsistyä Minecraftissa. Hei, tää ei oo oikeesti tylsää. Älkää lähtekö, älkää kuunnelko mun isoveliä. No, alkut voi olla vähän tylsiä. Sinne meinasin mennä jo. Ja ei tää mitään kylää oo. Ei tää mitään kylää oo. Okei. Okay. Mä aloitettiin ainakin nää pillakereiden päämaja. Minne sä katosit siellä sä oot? Pillakerin päämaja on täällä. Ei kyllä mennä sinne sitten. Joskus niin pillakerin päämaja lähellä voi olla joskus kylää. Totta. Yleensä. Au!
pitänyt lähteä. Me mentiin niiden alueeseen. Jo heti. Mä sanoin, että sinne ei kannata mennä. Mä en ole lähelläkään niiden beissiä. Mut pitää arvata, että niiden alue on isompi. Ja menemme kohta karttaa mun kartan ulkopuolelle. Niin, koska sä avasit sen just äsken. Täällä on lampaita, meidän pakko tappaa ne. Jee, villaa ja ruokaa. Mut tää on vähän turha tappaa tää lammas, koska tänne sit saa ruokaa jo. Oh, tässä seuraa mun tota niin tätä itse porkkana, eikö mikä tää mikä on. Puh. Peruna. Toivotonta. Mitä? Ei oo kyllä. Niin. Wow, Sofia, jos menee tuonne, olemme ulkopuolella. Niin, no me ei ole pakko mennä sinne. On ainakin meidän pitää tehdä joku maja. Joo, onkin tänne. Ja meidän pitää löytää lammas taas. Onko se mieltä, onko tuolla valoa? Hei, tuolla on joku vesitemppeli. Hei, tuolla on vesitemppeli. Tai siis, tossa on tollanen, josta saa arkkuu ja tuolla on kultaa myös. Tossa jutussa. Tossa, missä on keltainen juttu. Niin. Mä sanon, että onko se minä tai... se on kultaa. Se on kultablokki, näetkö se? Joo. Oh god. Täällä on tää chesti. En oo ikinä nyt tätäkään. Täällä on lumottui. Mikä se on? Tää on pikakse. Hakku siis. Oh my god. Kultakku ei oo niin hyvä, mutta lumottu. Kiitos. Au. Mä haluan näin. Au, mä oon hienoja. No, tätäkään mä en oo ikinä löytänyt. En. Mä oon joskus. En tiedä milloin. Joka sanoo, että pysyn yleensä vaan mun kodin lähellä. Tätä pitää laittaa karttaan. No tarvii vielä yhden villailun, niin sitten... Mä saan sängyn. Nouse. Tää ei ole kartan ulkopuolella. No joo, mitä väliä? Ei olla. Eiku ehkä, en mä tiedä. Toivottavasti meillä olisi sellaisia updateja, että jos kartan ulkopuolella silti näkyy ne nuolet. Että tietää, että minne voi mennä. Jes, nyt mä saan sängyn. No tossa ilta, eikö me rakennet taloa? No, mulla on näitä blokkeja, mutta ekana mä teen kyllä sängyn. Että... Mä en turvaan. Noin. Pysyn turvassa täällä. Jee, mä olen... Olet ansainnut työ. Mikä? Mä voin nukkua ilman sua jotain. Tää on turvallinen paikka. Pitäisi pausata video ja odottaa aamun asti. No paussaa. Okei. Okay. Nä. Oikeesti. Nä. Okei. Okay. Aamu tuli. Ai niin joo. Mitä? Ei mitään. Onpa hieno talo. Joo, tosi hieno talo, kattokaa. Tää on kaikki jutut, mitä tarvitsemme taloon. Ja kartta on tuskin täynnä. Tuskin tehtiin mitään. Ja Sofia, mukava. Voit kantaa mulle? Ei valitettavasti. Täällä on puita, joita voi hakata. Mä sanoin, että voiko mä saa jonkun jutun, että voi hakata puita. Onko se edes sellaista? Mulla ei oo. Mä näin tarkussa oli. Jätitkö sä sen sinne? Ei, mä otin kaikki, mitä siellä oli. Sillä... Mä en... Koska mä rikoin naurkuun. Mä en kyllä ottaa.
Onko tuolla onko arkussa mitään? No miksi? Ei ole. Nyt oli vaan leipä ja akuta muuta. Leipä? Se on leipä? Joo. No meillä ei ole mitään, mitä voi tehdä vielä hyvää. Mä en tiedä, me ei niin tarvita kylää, tuossa on heppaa. Missä? Tuolla. Joo. Se on musta. Se on hieno. Moi, se on typerä. Tänne tulee. Mä minun ratsastaisin Etermonsterilla. Joo. Joku kävelee laavassa. Mä oon toi kamala. Villager, jutska, putska. Villager. Niin. Kottukaa! Moi! Niin kuin toinen näyttää hevosta. Hei, katso kuinka paha hefti. Katso kuinka paha hefti siinä on. Ihan kohta. You gonna die! Joo, tätä voisi olla vegaani eikä tappa yhtään eläintä. Katsotaan. Unohdetaan koko se vegaani juttu. Sinulla on sikan helfti. Ja mun hevosella on vähemmän helfti, on kaksi sydäntä vähemmän. Kuule. Oliko tätä mun? Jees, tottu tähän. Tommen. Se tottu muhun. Haluatko sä vähän ruokaa? Okei, tommen tämän. No paino vai yks väärää. Kattokaa! Miksi mulla on parta, vaikka mä oon tyttö? Näin, se on. Koska sulla on poikas skinny? Joo. Kato. Ei veli asua tuolla vuorilla, mut niin. No me voisimme. Okei, okay, Kevin, mä valehtelin sulle, kyllä mulla on tällainen puuhakkuittu. Assa! Mä tiesin sen! Mä tiesin sen! En enää luota suhun! Minun. Mä kasvan näistä vauvoista hyvän puun. Ja tossa on kunnon äitipuu! Älä hakkaa sitä. Miksi? Koska se on hienoa. Okei. Täällä on tosi pimeetä tää puun halu. Varmaan kun se on iso. Okei, no niin, tämä saa vaan liittää. Mahtavaa, että kartta ei ole vielä tehnyt ja meillä ei ole enää nuolia. Se on mahtavaa. Jakkaa! Kiitos. Sillä voi tehdä lasia. Viedään, en ole noobi. Mä vaan sanoin, että sitten kun meillä on talo, niin sitten siihen voi pistää lasia. Ai joo. Okei, okay, tää veden alla on metallia. Vai on? No mä tuun hakkaamaan ne, koska sä et voi hakata niitä. Ja onko sulla jos kivipikäksi? Ei, mutta mulla on se kultapikäs. Ai joo. Missä sä oot? Missä se on? Vuoren lähellä. Se vuore, jossa oli puhto. Ai... Ja musta ajattelee, että kun olet veden alla, sä hakkaat hitaammin. Joo, tiedetään. Mutta nyt se on kulta ja kulta menee kaikista nopeammin. Se pikaksi, mutta tuolla on zombi. Vesi zombi. Se on hukku zombi. Oikea nimi hukku suomeksi. No aivan sama. En mä pääse hakkaa sitä. Mä pääsin. Voi mennä toista kautta. Daa. Tää on niinku jättiläinen meri. Pidän siitä. Mitäs mä meen tästä? Sä voit vaan mennä tosta. Meni jo. No okei, okay, heippa. Seuraako ne mua? Ei oo, ei ookaan. Ei. Aha. Näköjään niitä ei oikeastaan edes kiinnostunut. Mutta juu, mä menen tänne ylös. Ja hakkaan nämä. Hakataanpa sitten. Tää ettei varmaan voi hakata tälle. Joo, kyllä voi. Ai voi.
No mä menen heippaan. Aha, moikka. No mä oon sit tuon vuorella, että joo. Joo, kuka ei välitä susta. Hah? Hei, mitään. Nyt kun mä editoin tätä, niin kyllä tiedän mitä sä sanoit. Kuka ei välitä susta. Hei, kaikki välittää musta. Toi, toi. Ei se mitään. Kuinka monta subscribereita sulla on? 32. Okei, mä luovutan. Mä taitaa olla jotain 20. Tai sit sulla on 0. Oh god. Okei, no niin, nyt se on siinä. Elikkä nyt mä menen sinne ylös. Mä kyllä tykkään nähdä Minecraftissa, mitä toiset jätkät tekevät Minecraftissa. Jätkät. Ja tytöt. Mä aion tehdä tällaisen uuden. Sun puu kasvoi! Mitä? Puu kasvoi! Jee! Paitsi nää pikkuset. Oh, mä yksin rikoin sen. Hei, jää rikoo! Se oli jo lähellä. Eipäs. Se on näin. Mut eiks ne ole viidakkopuita? Joo, mutta ne kasvoi silti. Ai. Mutta mistä mä sain viidakkopuuta? En tiedä. Ehkä se tarkustaa. Ehkä arkusta, joo. Nää viidakkopuut kasvaa täällä eri tavalla. Ne kasvaa täältä näiden puun tavalla. Niin kasvaa. Elikkä tollasiksi pikkusiksi. Miksi tuo edes noita hedelmiä? Aloitan kuin sahda, tyhmää. Niin se. Noniin lapseni, kasvaa isoksi, mahtavaksi puuksi. Että te isi voi olla tosi ylpeä teistä. Sä oot outo. Niin olenkin. Me kaikki olemme outoja. No mä olen rikosluokalla, siis tietenkin olen outo. Mä niin, kun sä olitte rikosluokalla. Joo. Mä unohdin ihan. Mä luulen, että sä oot ihan oudolla tavalla. Oudollin erikoisella tavalla. Kohta tää video sitten loppuu, että kertokaa jos haluatte lisää. Ja kun oli ilta, Sofia sanoi, että pitäisikö laittaa johonkin 20. Sofia sanoi, nää, ei kannattaisi. No ei, siitä tulee vaan enemmän editointia. Ai joo. Mä arvasin, että sä kysyt, että mä editoin niin joo. Oh, tää on lunta! Älä huuda. Sä kirjoit äsken, et huutanut. Mä haluan oikeastaan tähän pikkualueeseen. Mä menin tänne asti. Mitä tuntuu, että mä kuolen? Mitä? Miten toi ei? Aurinko laskee. Joo, ja video loppuu. Joo, voimme sitä illalla me voimme sitten Joo, elikkä siis heippa kaikki ihmiset! Ja mä menen turvaan. Joo, elikkä heippa ja joo, nähdään sit joskus. Moikka. Ehkä ensi videolla. Joo, moikka. Vitsit.